Kiitoksia musiikin lehtori Markku Ollila alkufanfaarista. Herrat everstit, arvoisat rouvat, kutsuvieraat, juhlayleisö. Minulla on kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, jossa hetken kuluttua julkistamme muisto- ja infotaulun, jossa kerromme tämän entisen Satakunnanlennoston esikuntarakennuksen ja sen alueen historiasta. Tänään tulee kuluneeksi 40 vuotta siitä, kun voidaan katsoa operatiivisen joukko-osaston Satakunnanlennoston palveluskauden päättyneen Porissa. Tämän siirtopäivän jälkeen kaupungissa sotaväen toimintaa jatkoi vielä joitakin vuosia Satakunnan sotilaspiirin esikunta Porin postitalossa nykyisessä Leijonassa, ja siihen sotaväen kausi Porissa päättyi. Lennoston toiminnan päättyminen ja siirto päättivät Porissa 41 vuotta kestäneen sotilasilmailun aikakauden ja jätti Poriin ison aukon, sillä lennoston henkilökunta ja varusmiehet olivat olleet 4 vuosikymmenen aikana osana kaupungin katukuvaa. Lähes jokaisella porilaisella on jonkinlainen mielikuva ja kosketuspinta lennostoon. Tänä sodan jälkeisenä aikana sotilasilmailu otti melkoisia kehityksen askeleita eteenpäin ja samalla tarjoten pohjaa tuleville uusille hävittäjähankinnoille. Porissa vakioidulle läntisen lentokaluston työn ja toiminnan tavoilla luotiin pohjaa tuleville lennoston hävittäjäkaluston Drakenin ja Hornetin tehokkaalle turvalliselle käytölle Pirkalassa. Nyttemmin Porin lennoston aikakaudesta kaupungilla puhutaan hyvin lämpimään, kunnioittavaan ja osin haikeaankin sävyyn. Internettiin laittamalla hakusanan vuosi 1985. Wikipedia toteaa aluksi, että vuosi oli normaali vuosi. Siis tulisipa vielä kerran sellainen vuosi uudelleen kuin vuosi 1985, eli niin sanottu normaali vuosi. Tässä kriisien täyttämässä maailmassa, jatkuvassa nopeassa muutoksessa, informaatioähkyssä, koko ajan tavoitettomana oleminen sekä työ- ja vapaa-ajan toistensa sekoittuminen väsyttää, uuduttaa, passivoi ihmisiä ja aiheuttaa runsaasti henkistä väsymistä ja pahoinvointia. Tämän vuoksi tällaisilla yhteisöllisillä toiminnalla ja toisten lähimmäisten huomioon ottamisella on meillä kolmannen sektorin toimijoilla Porin ilmatilalla oma tärkeä paikkansa. Me haluamme ylläpitää maanpuolustushenkeä ja jakaa ajankohtaista tietoa maanpuolustuksemme tilasta ja järjestelmä vapaita kansalaistilaisuuksia ja esitelmätilaisuuksia. Myös perinneasioiden ylläpito on tärkeä asia, sillä se on yhtenä keskeisenä tavoitteena on kansakunnan muistitiedon säilyttäminen ja henkisen kulttuurin vahvistaminen. Erilaisten asioiden, tietojen ja taitojen säilyttäminen. Otin tämän näkökulman sen vuoksi, että aiemmin tehdyillä ratkaisuilla on vaikutus tämän hetken työmenetelmiin ja tapoihin. Siksi on tärkeää, että organisaatiot Satakunnan lennosto ja Suomen ilmailuopisto tuntevat historiansa. Se auttaa nykyisiä työntekijöitä hahmottamaan ja ymmärtämään tehtyjä ratkaisuja ja toiminnan tämänhetkisiä tapoja. Sekä lisäksi se helpottaa näkemään uusia ratkaisuja. Organisaatio, joka hukkaa perinteensä ja menneisyytensä tietoisuuden, on ennen pitkää entinen organisaatio. Tämän tervehdyksen tarkoituksena oli johdatella teitä yksittäiseen seuraavaan tapahtumaan.
sillä 25. päivä kesäkuuta 1985 oli päivä toisenlainen ja tunnelmat samoin. Satakunnan lennoston siirrosta ja alkavasta varusmiesten vesistömaakuntamarssista Kokemäenjokea pitkin ilmoitettiin pöytäpuhelimella täältä komppaniasta. Samoin lähetettiin telefax-tieto Pirkkalan ja Ilmavoimien esikuntaan Tikkakoskelle. Puhelut tiedottiin tietenkin puhelinvaihteen kautta ja fax tulosti Pirkkalassa vastausta rullalle. Tämä yksittäinen asia kuvaa teknisen kehityksen erittäin nopeaa tiikeriloikkaa, jonka olemme ottaneet 40 vuoden aikana. Vastaavia teknisen kehityksen esimerkkejä olisi lentämisen ja tekniikan alueella useita. Puhelun välittänyt viestittäjä totesi tilaajalle lopuksi haikeana, tämä taisi olla komppaniasta tuleva viimeinen puhelu ja tämän jälkeen linja sulkettiin lopullisesti. Ei jäädä menneisyyteen tuleen makaamaan. Lennoston siirto Pirkkalaan osoittautui erittäin hyväksi ja onnistuneeksi paikkakunnan valinnaksi. Pirkkalassa on oikealla tavalla napattu asioista kiinni ajan hengessä, toimintoja, tiloja ja lentokenttäaluetta on kehitetty aktiivisella otteella. Tämän päivän Pirkkalan tukikohta ja Satakunnan lennoston toiminta ja sen erittäin osaava henkilöstö kestää kansainvälisen vertailun. Täyttää hyvän sekä turvallisuuden lentotukikohdan vaatii. Nyt olemme Naton liittokunnan jäsenenä mukana kehityksen keihäänkärkenä ja voimme olla kaikki ylpeitä omasta perinnejoukko-osastostamme Satakunnan lennostosta. Vielä yksi nosto vuodesta 1985. Se on Eppunormaalin laulu vuosi 1985. Toimiko se aasinsiltana meidän tämänpäiväiseen tapaamiseen? Kauan on kulunut aikaa siitä, kun viimeksi sinut näin. Ja mitä tunnen sisällä pään, missä kuljin milloinkin, mietin nyt silloinkin. Mietin, kenelle lauluni teen, missä oon, minne meen. Me työryhmässä emme päättäneet tehdä laulua kilpailevalla tälle hienolle vedokselle, vaan me päätimme tehdä muistolaulua. Haluamme antaa isot kiitokset työryhmän jäsenille, Janne Paunille, Vesa Keskiselle, Kai Ukkolalle ja Armo Aallolle. Teitte erittäin hienoa työtä. Samoin Suomen ilmailuopiston rakennuksen nykyinen isäntä Valtio, sen entinen toimitusjohtaja Juha Siivonen ja nykyinen toimitusjohtaja Ari Tolonen. Olette antaneet hyvää tukea. Samoin Porin kaupunki, Porin 5 asiantuntijat. Tervetuloa tähän tilaisuuteen ja päätän sen lyhyen Ilmavoimien iltaviikan kiteytykseen. Tunne historia, koe nykyisyys, näe tulevaisuus. Ja seuraavaksi tulee äänite 25.6.1985, jolloin komppania tältä kyseiseltä kasarnimäeltä aloitti matkansa kohti Pirkkaa. Ilmoitan komppanian päällikölle. Huomio! Katse oikeaan! Ei! Kapteeni, esikuntakomppania valmiina lipulassa. Kiitoksia. Huomenta, komppania! Huomenta! Meidän kapteeni! Katselleen! Ei! 3! Ja! Evo! Tänään kesäkuun 25. päivä 1985. Säännöllinen viikko-ohjelmien päiväpalvelun ohjelmien mukainen varusmiespalvelus tällä mäellä päättyy. Hetken kuluttua laskemme tältä EK-mäeltä sotalipun. Se on tällä mäellä liehunut syksystä 1944 lähtien. Tuhannet ja taas tuhannet Satakunnan-lennoston ja sen edeltäjäjoukko-osaston varusmiehet ovat palvelleet tällä mäellä.
olosuhteet 40 vuotta sitten, runsaat 40 vuotta sitten eivät olleet niin aurinkoiset kuin tänään. Te nuoret miehet edustatte kaikkia näitä tuhansia suomalaisia, jotka ovat täältä passinsa lunastaneet. Alkava maakuntamarssi on kunnianosoitus maakunnalle kautta vuosisatojen. Kunnianosoitus suomalaisille sotilaille. Te edustatte näitä menneitä polvia ja näytätte nykyisille tuleville, että nykynuori selviytyy vaativistakin tehtävistä jopa helposti, näyttävästi. Komppania, asento! Eteen! Lasketaan sotalippu. Huomioit soikeaan. Katseleen. Hei! Alle! Jep! Emo! Herra kapteeni, luovutan esikuntakomppanian Mäen sotalipun. Toivotan komppanialle hyvää ja turvallista matkaa Vilkkaan. Kiitos. Asinto! Ajoneuvoon! Nouse! Kiitoksia näin 40 vuoden takaa vielä Everstin luutnantti, nykyinen Vesa Keskinen. Annetaan hänelle palkinnoksi. Ja tässä näemme konkreettisesti hyvän esimerkin siitä, miten perinteiden vaaliminen, kenellä on ollut viisautta, taitoa ja tietoa ottaa tämä äänite kyseisenä päivänä. Kiitokset vielä siitä. Seuraavaksi pyydän Eversti EVP Janne Paunia, joka on täällä tukikohdassa myös pitkään palvellut, pitämään juhlapuheen. Ole hyvä, herra Eversti. Saa tulla lähemmäksi. No niin, arvoisat Porin ilmatilan puheenjohtaja, Suomen ilmailuopiston rehtori, Puolustusvoimien, Porin kaupungin, sotilaskodin sekä lentoaseman eri toimijoiden edustajat. Sodan jälkeen useissa Suomen varuskunnissa majoituttiin edelleen tsaarin ajan tiilikasarmeissa. Lentorykmentin tilanne oli toinen. 100 hengen miehistö oli majoitettu parakkeihin, joista varsinkin saksalaisten rakentamat olivat vaatimattomia. Lennuston historiikissa kuvataan oloja pian sotien jälkeen. Saavuimme Poriin 20. heinäkuuta 1947, joka oli aurinkoinen ja lämmin päivä. Rottasuoksi kutsuttu alue löytyy lentokentän takaa helposti. Perillä kasarmialue osoittautui pieneksi parakkikyläksi. Pienellä mäenkumpareella, siis juuri täällä. Oli 6-7 erikokoista parakkirakennusta, josta Ukrainassa jatkua Venäjän hyökkäyssodan takia. Porin lentokenttä omien ilmavoimiemme pitkäaikaisena lentotukikohtana on jäänyt hiukan vähemmälle huomioon. Siviililiikenteelle vuonna 1939 valmistunut kenttä oli heti talvisodan jälkeen ilmavoimien lentorykmentti 3 käytössä ja sitten jatkosodan aikana Saksan Luftwaffen huolto- ja koulutustukikohtana. Lopulta sotatoimien laantuessa itärintamalla jatkosodan päättyessä siitä tuli yksi tärkeimmistä lentotukikohdista. Suurmerijoella Viipurin kupeessa toiminut lentorykmentti 1 muodostettiin uudelleen syksyllä 1944, jolloin se sijoitettiin tilapäisesti Poriin. Sodan seurauksena tapahtuneiden alueluovutusten jälkeen oli löydettävä rykmentin 2 hävittäjälaivoille sopiva uusi tukikohta. Tilanne oli kaikin puolin hankala. Toinen maailmansota jatkui, samoin pohjoisessa Lapin sota.
Tulevaisuus oli epävarma ja kaikesta oli pulaa. Tukikohdan rakennuskanta oli heikompaa, mutta käytettävissä oli kuitenkin lentotoimintaa varten perusedellytykset, kiitoratoja ja useita lentokoneita. Kantahenkilökunnan asuntotilanne oli vaikea, koska majoitustila ei riittänyt, vaikka henkilövahvuutta oli supistettu huomattavasti rauhansopimuksen ehtojen mukaisesti. Heille oli tarjolla lähinnä parakkiasunto. 1950-luvulla puolustusvoimia järjestettiin uudelleen. Lentoryhmä 1 tuli toinen lennosto. Se sai pian uuden nimen Satakunnan lennosto. Porissa elettiin useita merkittäviä vaiheita Suomen ilmapuolustuksen kehittämisessä, kuten Vampere-suihkuhävittäjien käyttöönotto, Fuka-suihkukoulukoneittelu Suomeen ja aikanaan peruskoulutus seuraavan taktisen lentokoulutuksen antanut kaikille sotilaslentäjille. Samoin ilmavoimien helikopteritoiminnan aloittaminen sekä vielä Hawkien vastaan. Hyvät kuulijat, vaikka lentokoneet ovat näkyvin osa sotilasilmailua, niiden merkitys on olematon ilman toimitiloja ja osaavia käyttäjiä. Lentotukikohdat toimintoineen ovat tässä kokonaisuudessa keskeisiä. Muita osia ovat muun muassa ilmavalvonta ja johtaminen sekä laaja logistiikka, joka osin sijoittuu myös lentotukikohtiin. Lentäjät kiinnostavat suurta yleisöä, mutta samalla lailla kaikkia muitakin henkilöryhmiä tarvitaan. Ja kuten hyvin tiedämme, suomalainen menestystarina perustuu osaamiseen, siis korkeatasoiseen koulutukseen. Meillä ei ole palkka-armeija ja palkatun henkilökunnan määräkin on rajallinen. Niinpä kriisi- ja sota-ajan toiminta perustuvat pääosin osaavaan reserviin, varusmieskoulutuksessa ja siviilielämässä opittujen taitojen. Lennosto teki osansa. Porissa koulutettiin yhteensä noin 10 000 varusmiestä ja reserviläistä. Tukikohdan varusmieskoulutus ja useat keskeiset huoltotoiminnat sekä myös sotilaskoti keskitettiin tänne Kasarmimäen alueelle. Esikuntakomppania vastasi palvelushaarasta riippumatta hallinnollisesti kaikista lentotukikohdan varusmiestä. Työtehtävissä apumekaanikot, autokuljettajat, talon- ja lääkintäaliupseerit sekä muu henkilöstö olivat omien yksiköidensä alaisia. Alokaskoulutusta voitiin antaa vain 1950-1960-lukujen vaihteessa. Sodan jälkeen useissa Suomen varuskunnissa majoituttiin edelleen Tsaarinajan tiilikasarmeissa. Lentorykmentin tilanne oli toinen. 100 hengen miehistö oli majoitettu parakkeihin, joista varsinkin saksalaisten rakentamat olivat vaatimattomia. Lennoston historiikissa kuvataan oloja pian sotien jälkeen. Saavuimme Poriin 20. heinäkuuta 1947, joka oli aurinkoinen ja lämmin päivä. Runtas Perillä kasarmialue osoittautui pieneksi parakkikyläksi. Pienellä mäen kumpareella, siis juuri täällä, oli 6-7 erikokoista parakkirakennusta, joista isoimmat olivat noin 10 × 30 metriä. Niissä sijaitsivat komppanian toimisto, varusmiesten tuvat, keittiö ruokailutiloinen, sotilaskoti ja varasto erilaisilla varusteilla. Vähän alempana olivat sauna ja pesutila, jossa vesi lämmitettiin muuripadaan. Oma sairaala oli samalla puolella kenttää kuin lennonjohto. Kaikkien parakkien välille saksalaiset olivat rakentaneet kapula- tai lankutie. Koulutus vietiin läpi lyhyessä ajassa, koska uudet miehet tarvittiin moninaisiin tehtäviin, joissa sitten päivät kuluivat. Sotilasvarusteet olivat pulahtaneet. Mutta myönteisenä asiana jäi mieleen muonitus. Kerrottiin lentorykmentti 1 olevan paras Suomen varuskuntien ruoka. Myös majoitusolot olivatkin varsin hyvät. Tilaa oli runsaasti ja polttopuita saatiin riittävästi kapulateitä purkamaan. Miten sitten parakeista päästiin kivitaloon? Senaatti-kiinteistöjen kokoama varuskuntien rakennushistoria kertoo, että 1950-luvulle tultaessa pääesikunta pyrki parantamaan kasarmioloja. Kasarmirakennusten sijoittelun ja muodon lähtökohdaksi otettiin päivänvalon hyväksikäyttö. Tämä mahdollistui niin kutsuttu lamellin ryhmittely, jossa rakennusyksiköt toistuvat samanlaisina. Perusmallissa yhdessä pitkänmallisessa lamellissa oli 150 miehen majoitus ja 200-300 miehen tilat. Lamellit sijoitettiin kulmittain, jolloin kummallekin tuli paljon ikkunapintaa eri ilmansuuntiin. Kasarmien ikkunoiden koon oli määräytettävä valon tarpeen, ei julkisivun ulkonäön mukaan. Ikkunoissa oli oltava erillinen tuuletusosa, joka olisi helppo avata, pitää auki ja sulkea. Tukien oli oltava entistä pienempiä, ryhmä 40 hengelle mitoitettu. Vatettavat ulkonet suuriksi, meluisiksi
Valaisuuden ja hyvän ilmanvaihdon avulla voitiin vähentää tilaa miestä kohden. Koneistettu ilmanvaihto mahdollisti tiukemmankin toimituksen. Tämän uuden kasarmityypin suunnittelu annettiin puolustusministeriön rakennusosastolle. Vuonna 1949 tulee arkkitehti ylioppilas Vilho Nokon huoleksi. Hän oli kyllä kenttätykistön eversti ja opiskellut arkkitehtuurin teknisessä korkeakoulussa. Hän valmistui vasta 1954. Nokon suunnittelema tyyppikasarmit voitiin rakentaa vaiheittain Lamelin-periaatteen mukaisesti. Pääsisäänkäynnit olivat pitkällä silloin. Niistä tultiin suoraan pääportaaseen, eikä kuten aiemmin pohjakerroksen käytävä. Kaikissa kerroksissa oli keskikäytävä. Tilankäytöllisesti tehokasta, mutta käytännössä tuli keinovalaista läpikulkupaikka, eikä enää oleskeluja tai opetustilaa 1930-luvun kasarmien tapaan. Tuvat voitiin sijoittaa keskikäytävän molemmille sivuille, eikä pesu- tai kuivaustiloja enää erotettu omiin rakennussiipiinsä. Varusvarastot sekä mahdolliset luokkatilat olivat pohja- tai kellarikerroksissa. Ullakkakerroksien korkean harjakaton alle voitiin sijoittaa liikkumisen. Tuloksena oli tehokas tilankäyttö. Viihtyvyystekijät saivat vähemmän merkitystä. Kasarmien julkisivujen ja sisätilojen arkkitehtuuri oli hillittyä ja vailla piristäviä kohukohtia. 150 miehen kasarmeja rakennettiin Kontiorantaan ja Ylämyllylle, ensimmäiset 300 miehen kasarmit sitten Parolaan, Ouluun sekä Pansaan. Tässä rakennusohjelmassa Porin vuoro tuli vasta vuonna 1954. Tämä mitoitukseltaan pienempi, mutta edellä kuvatun mallin mukainen uusi kasarmirakennus saatiin käyttöön vuonna 1956 alussa. Se korvasi vain osittain vanhat parakit, koska majoitustila oli vain 60 miehelle, kun varusmiesvahvuus oli yli 100. Rakennukseen oli yhdistetty ruokala, sairaala, sauna ja varastotila. 1960-luvun alussa tukikohtaan syttyi yhtenäisempi kokonaisuus, kun lentotoiminta keskitettiin kasarmin lähistölle Viitoshallille ja 2 laivuistakin yhdistettiin hävittäjälentolaiva 21. Puuttuvia majoitus- ja opetustiloja saatiin odottaa. Kasarmin laajennusosa valmistui vuonna 1976, jolloin parakkimajoituksesta voitiin luoda. Sotilaskotikin pääsi muuttamaan laajennettuun rakennukseen. Kasarmilaajennuksen yhteydessä parannettiin myös huollon toimintaedellytyksiä Vitoshallin ympäristössä. Puolustusvoimissa mikään ei ole pysyvämpää kuin muutos. Satakunnan lennostolle oli haettu jatkuvasti uutta sijoituspaikkaa. Lennoston esikunta muutti vuonna 1965 Tampereelle, jossa sen yhteyteen liitettiin eteläisen Suomen ilmatilan valvonnasta vastaava johtokeskus. Lentotoiminta pysyi edelleen Porissa, jossa voitiin toimia varsin itsenäisesti päätehtäviin keskittyen. Syntyykin oma porilainen laivuehenki. Lentotoiminnassa merialue ja yhteistoiminta muiden puolustushaarojen kanssa korostui. Kehitys johti kuitenkin vääjäämättä koko lennoston keskittymiseen samaan paikkaan. Pirkkalan uusi lentoasema valmistui vuonna 1979 ja lennoston yhteyslentoja siirtyi sinne samana vuonna. Pirkkalan tukikohdan varsinaiset uudisrakennukset valmistuivat vaiheittain. Viestikorjaamo aloitti vuonna 1983. Seuraavan vuonna valmistuivat laivojen esikunta, ensimmäiset 2 lentokonehallia, päävartio- ja hälytysajoneuvohalli, varsinainen lentokonekorjaamokin vähän myöhemmin. Kovin pitkään ei esikuntakomppania ehtinyt Porin laajennetuissa kasarmitiloissa siis toimia, sillä myös uusi punatiilinen kasarmirakennus oli muuttokunnossa Pirkkalassa kesällä 1985. Porissa olevien lennostonosien siirto toteutettiin liukuvasti. Hävittäjälentolaiva 21 vaihtoi kotitukikohtaa 18. kesäkuuta 1985 operatiivinen päivystysvaltuus seuraavana päivänä. Sotalippu laskettiin viikkoa myöhemmin. 25. kesäkuuta kello 8, kuten äsken kuulimme, ja tästä päivästä tasan 40 vuotta sitten. Esikuntakomppania siirtyi syöksyveneellä vesistömarssina pitkin Kokemäenjokea perille Pirkkalan kapteeni Vesa Keskisen komppania rantautui 28. kesäkuuta kello 9. Ja tästä siirrosta oli hieno juttu Satakunnan Kansassa. Siirron yhteydessä lennoston toimintakyky nousi uudelle tasolle, kun se sai käyttöön se Draken torjuntahävittäjä. 10 vuotta myöhemmin alkanut Hornet-aikakausi onkin jo oma lukunsa. Puolustusvoimauudistuksessa vuonna 2015 hävittäjälennostosta tuli monitoimilennosto, joka näyttää tulevaisuudessa saavan yhä merkittävämpää roolia Suomen sotilaallisessa maanpuolustuksessa. Varusmieskouluttajana Satakunnan lennostosta on kehittynyt kaikkien lentotukikohtien suojausjoukkojen koulutuksen osaamiskeskus. Kasarmirakennuksetkin ovat uudistuneet ja laajentuneet.
Majoitustuvat ovat nyt monikäyttöisiä, yksilöllisyyttä unohtamatta. Löytyisikö kasarmille ja lentokonehalleille uutta käyttöä, kysyttiin Porissa. Siviili-ilmailun ammattilentäjien koulutustarpeen tyydyttämistä selvitettiin. Työn tuloksena Rissalon lentokentällä Siilijärvellä toimi vuosina 1976-1983 Finnairin ilmailuopiston alainen ammattilentäjien koulutuspaikka. Lennoston siirron myötä sen kehittämiseksi avautui hyvät mahdollisuudet. Koulutus siirrettiin Poriin ja Finnairin ilmailuopisto aloitti toiminnansa täällä syksyllä 1985. Vitoshallin alue otettiin lentokoulutuskäyttöön. Entisen kasarmirakennuksen majoitustiloja lisättiin ja talotekniikkaa parannettiin. Kurssi 1 oppilaat saavat omakätisesti maalailla majoitustupia. Vuonna 2002 oppilaitos uudistettiin. Nimeksi tuli Suomen ilmailuopisto Oy. SIO on ammatillinen oppilaitos, joka kouluttaa ammattilentäjiä Suomen liikenneilmailun tarpeisiin. Se on valtio-omisteinen, mutta Porin kaupungilla on vähemmistöomistajuus. On ilo todeta, että kasarmirakennus on hyvissä käsissä. Samalla on hyvä tiedostaa lentokentän merkitys paitsi Satakunnan talousalueen lentoyhteyksien mahdollistajana, myös lentäjien, lentotekniikan sekä turvallisuus- ja pelastusalan tärkeänä koulutuspaikkana. Arvoisa yleisö, Satakunnan lennosto, sen lentokoneet ja varusmiehet olivat osa Poria yli 40 vuoden ajan. Lennosto näkyy ja kuuluu. Lentoasemarakennuksen vieressä on hävittäjälentoalue 21 muistomerkki. Lentoonnettomuuksessa menehtyneiden muistotaulu sekä runsas 10 vuotta sitten paljastettu suihkukoneen lentämisen muistomerkki. Kuten alussa totesin, seinät huokuvat historiaa. Nyt paljastettava Porin ilmasillan, ilmailuopiston ja Porin kaupungin yhteistyössä toteuttama seinälaatta muistuttaa lentotukimuodosta. Samalla se antaa arvostusta kaikille täällä palvelleille miehille ja naisille, sotilas- ja siviilihenkilökunnalle sekä varusmiehille ja reserviläisille. Kiitos mielenkiintoista. Kiitoksia herra Eversti oikein hyvästä juhlapuheesta ja nyt pyydän sinua ja talon nykyistä isäntää rehtoria Tolosta paljastamaan tämän muistolaatan sekä sen pinnalla olevan infotaulun. Olkaa hyvä. Kolme pointtia. Irtoaako pressu? Irtoaako laatta vai kaatuuko koko seinä? Muistolaatan lisäksi siinä on tosiaan Porin kaupungin Visit Porin tuottama info-osuus lyhyesti ja suomeksi ja englannin kielellä. Ja ei muuta kuin lähemmäs vähän ihmettelemään ja tarvittaessa auttaa. Tältä osin tilaisuus päättynyt ja kutsuvieraille kyllä. Tämän Siihen vaan viereen, niin saadaan kuvan. Kiitoksia. Kyllä oli hyviä kuvia. Ei voi noin huono tullakaan, kun on kommenttia niitä vaan. No niin, nyt on.